Pääseekö putkille asti? Pääset. Ai vittu sun pois! Ai vittu nyt! Jakso kuvaa. Karilla! Mennään sinne päin. Ota, kun se mennään tuohon väliin. Tuossa on kyllä syvempi. Tuossa on syvempi kuin se keskellä. Nyt sä säketit tämän vehkeen, niin saatana. Noniin, nyt souvahan nyt. Siellä olisi tuo putke, mistä lähtee vesi pois sitten. Yes. Alkukorkeusputket. Noniin, voidaanpa sitä laittaa airot paikalle. Noniin, jatkuu. Ensin numerossa. Tähän tuupii vähän tämmönen pitempi video, kun kaikki vittuilee, että niin lyhyviä ne videot. Niin. Ei vittu, pohja otti! Takaisin! Vaihduta vähän. Saatana, eläpä nyt. Nyt ollaan näille tarkistusputkille. Minä voin tarkistaa ne tästä tälleen näin. Joo, kyllä putket on pystyssä. Ei vittu, nyt ollaan kiinni. Joo. Kyllä tähän vettä tulee vielä jossain vaiheessa sitten, että tässä on allasta ja tuonne ajettiin jo hiekkaa tuonne etualalle ja tämän päivän oli kaivuri paskana, että ei saatu tänne mitään aikaiseksi ja jospa huomenna. No niin, ja Teemu vauhtia. Jarrukäännös nyt. Ja äläkä roisku sitä paskavettä. Kiinni. Saatana, sä heitit minun kalliin jolla. Ei mitään hätää. Tässäkin kohti on sitten tulevaisuudessa niin pään päällä vettä, ilmeisesti on niin pään päällä vettä. Tähän tulee se 3 metriä vettä tälle kohti ja tuolla on sitten tuolla keskellä vähemmän ja toisessa päässä taas enemmän. Ja oi vittu, taas on ranta lähellä tuossa nuin. Ja taas mennään. Oi oi. Oi vittu, nyt ottaa pohja kiinni. Elää sä minun kallista venettä. Tämähän on Walker Bense. Purjehdusjolla, vitun kallis uutena. Ja Teppo serkkupoika souttaa. Turkkusesta. Sano nyt jotain Turuuks. Toispuolta jokkeen. Eikö kummat puolta? Toispuolta. Ai vittu, nyt on keskellä rantape. Vähän on vielä vettä, mutta kyllä sitä on tulevaisuudessa sitten, kun saadaan nämä koko paska täyteen. Niin. Tähän niin kun tuli, nyt on 0,5 metriä, niin kyllä tähän 3 metriä tulee tähän kotkeen. No 2 metriä ajatellaan, että. Mutta eiköhän tässä ollut hieno soutuvideo, että päästäänköhän Rokseella rannalle kohta, en tiedä. Joko me yritetään? Rantautumista. Kokeilepa rantautua. Siellä veneessäkin on niin paljon vettä, että roksit kastuu ja jonkun vesijuoksun vyökki on vittu siinä ja annahan se tuohon ja ota nyt kun me vaan astua tuohon vettä. Tulee sitä aina päin. Pääsi rannalle ja kastui sukat. Teemu jatkaa vielä. Me keskelle istumaan. Tässäkin kun seison, niin puhelin on periaatteessa veden alla, tulevan veden alla, tällä tasolla. No otetaan näin, tällä tasolla ollaan veden alla kokonaan.